Moikka. Mä yritän taas nyt tehdä videon, mulla on vaan nyt ääni tosi pahasti poissa. Käytin tossa ääntä ihan vastikään niin kovasti, että se särkyi ja sen takia on nyt ääni painoksissa. Mutta mä rukoilen nyt ihan ensin, että Jumala johtaa, että mitä mä tässä sanon. Pyhä Henki, tuu sä tähän. Anna tähän Isä sun rauha ja sun läsnäolo ja sun rakkaus. Anna tähän Jumala oikeasti tosi voimakas Jumala sun läsnäolo. Anna tähän Pyhä Hengen tuli. Anna Jeesuksen veren suoja Isä tämän videon ylle ja mun itseni ylle ja niiden ylle, jotka katsoo tämän videon. Isä, viettää video taas oikeille ihmisille oikeaa aikaa. Anna mulle oikeat sanat, esimerkit, jutut. Johdata Herra, mitä mä sanon, mitä mä en sano. Pyhä Henki, ota hallintavaltaa. Sä saat vapaat kädet. Johdata Isä kaikki, koko tää video, alusta loppuun asti. Herr, kojanak tristando, karodesta, ilaros engondores. Isä, ilmesty Herra, puhu meille, puhu mulle tässä, puhu Herra niille, jotka tän katsoo. Ja Isä, hoida meitä ja paranna meitä ja puhdista meitä ja meidän synneistä ja meidän sydämet, Isä. Pyhä Henki, paljasta sä meille meidän synnit. Ja sit Isä, ilmesty sun rakkaudes, Herra, armahtamaan ja antamaan anteeksi. Mut eihän me voida, Isä, pyytää anteeksi, jos emme nähdä, että me ollaan tehty jotakin. Keshera destra onatos. Isä, tulkoon totuus ilmi. Tulkoon totuus esiin, Isä. Herra, mun elämässä ja kaikkien niiden elämässä, jotka katsoo tämän videon, Isä. Anna meidän kaikkien elämässä totuuden tulla esiin. Paljastukoon kaikki vihollisen valheet. Että me aletaan oppi, Isä, jäljittämään niin kuin asioista, että onko tämä vihollisesta vai onko tämä Jumalasta. Kibrushendo stares. Hedelmästään puu tunnetaan. Siitä tunnistetaan puu, mitä hedelmää se tekee. Mutta Herra, voi olla vaikeampia tilanteita, mistä on tosi vaikea silti, Herra, erottaa. Jos vaikka joku ihminen sanoo jonkun lauseen tai ajatuksen, tai meidän päähän tai mieleen tulee joku ajatus tai lause. Jos ei se ole niinku semmoinen selkeästi hyvä tai paha, niin joskus on vaikea tietää, onko se Jumalasta vai vihollisesta vai ihmisestä vai mistä se on, Isä. Anna meille erottelukyky. Isä, anna erottelukyky. Vahvista Isää. Ja anna meille kaikille henkierottamisen lahja ja niillä, joilla on, niin vahvista sitä, tarkenna sitä, terävöitä sitä, Jeesus. Isä, kiitos, että sä paljastat vihollisen juonet meidän kaikkien elämässä. Ne tulee esiin, ne ei voi enää piiloutua, Isä. Vaan sä paljastat, Herra, ja ne asiat ja jutut ja ihmiset näyttää niin kuin todelliset kasvonsa, Isä. Herr, akotrastandor likiantos. Rador le saho bash. Trevida voja kola sedo. Herra, vapauta meidät, Isä, kaikesta väärästä. Vääristä jutuista, asioista, tilanteista, ihmisistä. Ylipäätään, Herra, kaikesta, mikä, Herra, meitä sitoo ja mikä ei ole sun tahto ja mikä ei ole susta, Isä. Kefiradoses akor adishnawa. Nedorla pamotas. Mä koen pitää, mä en nyt jaa, mitä mun tulee tässä ajatuksiin, niin koen, että pitää sanoa tällainen, että Raamatus on tämä kohta, että kaikki, jotka elävät jumalisesti, joutuvat vainottaviksi. Kaikki, jotka elävät jumalisesti, joutuvat vainottaviksi. Ja mä kuuntelin ihan vähän aika sitten, löysin videon, missä joku mies englanniksi, hän sanoi, se kolahti. Hän sanoi näin, että jos sä elät Jumalan tahdon mukaan tai jos sä elät pyhä elämä, tai varmaan se jotenkin, mä en muista sanatarkkaan, mutta se ajatus on just tämä, että jos elää niin kuin jumalisesti, eli Jumalan tahdon mukaan. Sellaista elämää, kun Jumala haluaa, että me eletään, niin hän sanoisi, että ihmiset tulee vihaamaan sua. Että ne tulee joko, niin kuin, tavallaan siinä on niin kuin se valo, mikä sellaisissa ihmisissä on.
mäkin olen kuullut tällaista opetusta taas muiltakin, niin se joko häiritsee niissä toisissa ihmisissä olevia demoneja ja ärsyttää, koska se paljastaa niiden toisten ihmisten pimeyden, mutta sellaiset ihmiset, jotka haluaa tulla sinne valoon ja haluaa tulla pelastetuksi, niin se valo vetää niin kuin magneetti ne ihmiset luokseen. Se on ihan niin kuin sellaiset yöperhoset. Olette varmasti nähnyt tai tiedätte ainakin, kun yöllä kun on täysin pimeätä. Se on kauhean surullisen näköistäkin, kun ne niin kuin vaistomaisesti ne lentää valokohden. Ja sitten ne tulee niin kuin sellaisia, kun ihmiset on laittanut kuistille jotakin valoja tai jos on niin kuin sisällä niin kuin asunnossa ja asunnon sisällä on vaikka valot ja ulkona on pimeätä, niin ne perhoset tai semmoiset yökköset, ne tulee niin kuin räpiköi tavallaan siihen. Ne tulee siihen ikkunalle. Ne hakeutuu siihen valoon. Ja mä koen, että mä uskon, että tää on nyt jollekin tää sana. Sä oot niinku se perhonen. Mut sä oot siellä pimeässä. Ja tavallaan se, sä et tiedä minne sun kuuluis mennä tai minne sun kuuluis lentää. Sä oot vähän niinku eksyksissä. Mut jostakin loistaa se valo. Sitä kohden sä osaat suunnistaa. Sen tähden sä lennät sitä valokohden. Ja meidän kuuluis meidän uskovien olla semmonen valo kaikille niinku ihmisille, jotka elää pimeydessä. Ja täällä maailmalla mehän ollaan se valo. Raamatus on se kohta, että me loistetaan täällä maailmassa niin kuin tähdet maailmassa. Sen tähden täällä ei ole koskaan maailmassa täyttä pimeyttä, koska täällä on uskovi, jos on se valo, Jumalan valo, Pyhän Hengen valo. Niin meidän on tarkoitus houkutella ihmisiä meidän luokseen. Semmoisia hukkuvia ihmisiä, semmoisia, jotka haluaa pelastua. Meidän on tarkoitus näyttää valoa niille eksyneille ihmisille. Tai semmoisille, jotka on niin kuin menettänyt sen suunnan tai päämääränkin elämässään tai jopa tarkoituksen. Meidän on tarkoitus myöskin olla vähän niin kuin semmoisia majakoita. Majakankin tehtävä on nimenomaan näyttää sitä valoa. Majakalla ei oikeastaan ole mitään tehtävää, jos se on siellä valottomana ja pimeänä siellä jossakin karikkojen läheisyydessä. Jos se on sinne rakennettu sen tähden, että se varoittaa laivoja, että ne ei aja sinne karille. Mutta jos ei se pistä se majakka tai siellä ei laiteta sitä valoa päälle, niin siitä majakasta ei ole mitään hyötyä. Se ei tee silloin sitä tehtävää, mitä varten se on sinne rakennettu. Ja mä haluan muistuttaa, koska me eletään nyt sitten sellaista aikaa, että Jumala paljastaa meille ihmisten todellisia kasvoja. Jumala paljastaa meille ihmisten todellisia motiiveja. Jumala paljastaa meille, mitä voimia vaikuttaa tietyissä tilanteissa tai tiettyjä, jossain vaikka joidenkin ihmisten kautta tai näin. Jumala paljastaa myös asioita tietenkin meidän omastakin elämästä. Niin se tarkoittaa myös sitä, että mä uskon ja varmasti nyt on moni just kokenutkin, että on niin kuin sellaista intensiivistä sodankäyntiä, on tullut voimakkaita hyökkäyksiä. Ja tietyllä tavalla sinne ei ole mitään outoa, koska kaikki uskovat, että me joudutaan vainottaviksi. Ja kaikki, jotka haluaa elää jumalisesti, joutuu vainottaviksi. Tavallaan se on meidän osa niin kuin loppuun asti. Mut mä haluan sanoa niin kuin rohkaisuksi, koska välillä niin kuin semmoisille uskoville, jotka on ehkä joutunut nyt hyökkäysten kohteeksi, koska välillä me joudutaan yllättäviin tilanteisiin, että me ei osata ehkä niin kuin varautua, ei me ehkä ajatella, että tässä on joku hyökkäys. Mut mä haluan sanoa niin kuin sellaisen, mitä mä oivalsin niin kuin avuksi ja rohkaisuksi, että jos sä kuulet, että joku ihminen vaikka sanoo sulle jotain hirveitä asioita,
siis negatiivisia asioita vaikka sinusta tai sun elämästä tai yleensäkin. Sitten ne voi tuntua niin kuin, totta kai kaikki, meidän pitäisi oikeasti tosi paljon vartioida aina, mitä me sanotaan kenellekin, ja niin kuin, ettei me, koska tavallaan niin kuin, mä oon puhunut tästä ennenkin mun videoille, että nimenomaan varsinkin sellaisilla sanakirouksilla, jos me kirotaan joitain ihmisiä, niin ja me voidaan kirota myös itseämme. Ei se tarvi olla niin, että me kirottaisiin muita ihmisiä, me voidaan kirota itseämme, niin se on yhtä vakavaa. Niin sit tulee, niin kun se alkaa, ne alkaa vaikuttaa ne sanat. Ja se, että jos esimerkiksi nyt sä oot joutunut tällaisten sanallisten hyökkäysten kohteeksi, vaikka joidenkin ihmisten taholta, tai onhan he voinut vaikka kirjoittaakin ne sanat, mutta kuitenkin, että se on tavallaan tämmöinen verbaalinen hyökkäys, niin älä anna niiden sanojen ensinnäkin niin kun alkaa tehdä siementä sun mieleen. Et älä anna niiden laskeutua sun mieleen. Älä niin kun mieti niitä. Älä ala pyöritellä niitä sun mielessäsi, koska tavallaan sillä tavalla sä sit ikään kuin istutat ne sinne sun mieleen ja sun ajatuksiin. Ja sitten ne alkaa juurtua sinne ja ne saa niin kun tilaa ja kasvualaa ja sitten ne alkaa kasvaa. Ja sit siitä alkaa seurata, sä alat tehdä niiden perusteella jotakin lisää negatiivisia johtopäätöksiä, lisää, koska nehän on useimmiten ne on just valheita, mitä vihollinen on valheen isä. Vihollinen haluaa varastaa, tappaa ja tuhota. Ja silloin kun vihollinen toimii ihmisten kautta, ihan niin kuin vihollinen toimii myös meidän kautta välillä, mutta jos tulee tämmöisiä hyökkäyksiä, niin silloinhan vihollinen toimii niiden ihmisten kautta, niin yleensä siis kaikki, mitä sieltä tulee, niin on valhetta. Ja on sellaista, on sen, mitä ikään kuin vihollinen puhuu, sen on tarkoitus tappaa, tuhota ja varastaa. Ja tavallaan siitäkin sä tunnistat, että jos joskus sä alat epäillä, että mitä jos se toinen ihminen puhuu totta, niin sä tunnistat sen tavallaan näiden sanojen hedelmästä myöskin. Mikä on näiden sanojen hedelmä? Onko se hyvä hedelmä vai huono hedelmä? Toinen asia on se, että se mikä tuli se oivallus, mihin mä pääsen nyt, niin mulla on käynyt tällaisia tilanteita, missä joku on sanonut mulle jotakin negatiivista. Ja sit mä mietin myöhemmin, niin mä tajusin, että hei, hyvänä aika, että tämähän on tätä samaa, mitä vihollinen on mun mieleeni syöttänyt, ihan kun mä oon yksin. Eli ei kenenkään ihmisen kautta, vaan suoraan mun mieleeni, koska vihollinen hyökkää meidän kaikkien mieleen. Ja siis se hyökkää just sellaisilla negatiivisilla ajatuksilla, epäuskon ajatuksilla. Niinhän me voidaan tutkia Raamatusta, millä tavalla vihollinen toimii. Ja Jumala ja Pyhä Henki voi opettaa meitä myöskin meidän omassa elämässä aina. Että millä tavalla, ja avata meidän silmiä näkemät, me aletaan nähdä, miten vihollinen toimii, me aletaan tunnistaa sen kädenjälki. Niin silloin se pointti on se, ei se, että me haluttaisiin keskittyä viholliseen tai tällaiseen tai hyökkäyksiin, vaan ihan sen tähden, että me osattaisiin suojautua. Koska jos me ei tunneta meidän vihollista tai vihollisen taktiikkaa, niin me saatetaan niin kuin hosua, niin kuin Paavalikin sanoi, että hän ei halua taistella niin kuin ilmaan hosuen. Ja hän sanoi, että vaan hän kurittaa ruumistaan ja hän masentaa sitä, ettei hän, joka muille saarnaa, niin itse joutuisi tuomittavaksi tai ettei pelastuiskaan tai ei pääsisi perille. Muistaakseni näin se Raamatukohta menee. Niin tavallaan se on niin kuin, että jos sä tunnistat, että joku ihminen puhuu sulle jotakin negatiivista ja sä yhtäkkiä tunnistat, että hei, tää on sama asia, mitä sä oot kuullut jo sun mielessäsi. Aina kun tulee niitä ajatushyökkäyksiä, vihollinen hyökkää, niin sehän puhuu just tällaista. Sä aloit itse ajatella just näitä samoja, että hetkinen, voi ei, että onkohan asia näin, onkohan se noin, olenkohan mä semmonen, olenkohan mä tällainen. Ja tavallaan niin kuin sit sen seurauksena masentuu ja sit alkaa pitää sitä totuutena. Niin siitä sä tiedät, että sä voit suoraan, että sun ei tarvitse ottaa edes vastaa sitä, mitä se toinen ihminen on sanonut, koska siitä sä tunnistat, että se oli vihollisen valheita. Myöskin mä haluan muistuttaa, että
inhimillinen viisaus, että jos me aina ikään kuin varsinkin tämmöisissä hengellisessä sodankäynnissä tai jossakin, kun me ollaan, jos me aletaan turvautua inhimilliseen viisauteen, niin siitä tietyllä tavalla ei ole mitään hyötyä. Hengelliset sodat täytyy taistella hengessä, eli se tarkoittaa rukousta ja mitä Jumala muuten ohjaa meidät tekemään. Niitä ei voi taistella, niin kuin mä just kuuntelin Karen Wheatonin video, se oli hyvä muistutus taas. Hän sanoi, että ja hän on kertonut siitä tuhlaaja tytöstään silloin, joka oli 3 vai 4 vuotta omilla teillä, ja sitten hän tuli takaisin, kun Karen Wheaton koko ajan rukoili ja Jumala toi ja toisen naisen takaisin ja muutti sen ja näin. Mutta se, että hän sanoi, että hänkin joskus sitten huomasi sen tytön kanssa, niin hän sanoi näin, että semmoiselle ihmiselle, joka on demonisten henkivaltoja tai demonisten voimien vaikutuksen alla tai on jonkunlaisissa siteissä, niin ei kannata ikään kuin esittää mitään järkiperusteluja mistään, koska sellainen ihminen ei voi ottaa sitä vastaan. Sitten taas ymmärtääkseni, mitä lähempänä ihminen on Jumalaa ja jos hän on aralla tunnolla ja haluaa tehdä Jumalan tahdon, niin hän ottaa tavallaan niin kuin heti jostakin, jos joku antaa hänelle jonkun neuvon ja se on Jumalan tahdon mukaan, hän ottaa siitä vaarin. Mutta et me ei voida näitä taisteluja ikään kuin voittaa jollain älyllämme, eikä edes meidän fyysisillä voimilla, niilläkään ei ole tässä kohtaa mitään merkitystä. Ainoastaan on merkitys siitä, että ikään kuin turvaudutaanko me Jumalaan, käännytäänkö me Jumalan puoleen näissä meidän taisteluissa ja meidän tilanteissa, missä tulee näitä hyökkäyksiä, pyydetäänkö me Jumalaa auttamaan ja taistellaan hengessä sillä tavalla, miten sit Jumala missäkin tilanteessa aina johtaa. Ja että otetaanko me se auktoriteetti hengessä, minkä Jumala on meille antanut, sitäkin meidän kuuluisi käyttää. Ja Raamatus on se kohta, että meidän aseemme ei ole lihalliset, vaan ne on voimalliset hajottamaan maahan linnoituksia. Ja meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan näitä avaruuden henkiolentoja vastaan. Ja näitä henkivaltoja vastaan taivaan avaruuksissa. Ja sitten meillä on annettu myös tämä valta, kun se Raamatun kohta, että me voidaan niinku tämä sanoa ja rukoilla, niin että me hajotamme maahan järjen päätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen Kristukselle kuuliaiseksi. Tämä on annettu meille tämä. Me voidaan omalla suullamme tehdä tämä. Ja sitten taas tavallaan uskonnollisuus ja se, että oletko sä uskossa, uskot Jumalaan, ne on kaksi eri asiaa. Jeesus nimenomaan varoitti siitä uskonnollisuudesta. Uskonnollisuus on sellaista, että ihminen yrittää ulkoisin keinoin tai tavoin tai menetelmin tai jotenkin ikään kuin tulla pyhäksi Jumalan silmissä ja saada myöskin ihmisten hyväksyntää. Ja yleensä se uskonnollisuus perustuu just siihen ihmisen omaan suorittamiseen ja ihmisen omaan suorituksiin. Se, että jos ihminen elää jumalisesti, mikä on Jumalan tahto ja Raamatun mukainen ajatus tietysti, niin mun mielestä se tarkoittaa, että elää sen mukaan, mitä Raamatus on. Eli pitää huolta siitä omasta suhteesta Jumalaan ja kohtelee lähimmäisiä niin kuin itseään. Kohtelee muita ihmisiä niin kuin Jumala haluaa, että me kohdellaan. Ja elää sen mukaan, mitä Raamatus on. Ja me ollaan tosiaan, se ei poista, että me ollaan kaikki syntisiä, totta kai. Mutta tarkoitus ei ole, että me eletään siinä synnissä. Ja mä koen, että mun pitää sanoa tästäkin. Jumala opetti mulle tästä aiheesta joku aika sitten. Ja eli se ajatus oli niin kuin tämä, että meillä voi olla niin kuin semmoisia portteja auki meidän elämässä. Mitä kautta vihollinen pääsee aina uudelleen ja uudelleen hyökkäämään. No se yksi portti voi vaikka olla meidän ajatusmaailmat. Jos emme hallita sitä meidän ajatusmaailmaa,
sille oikealla tavalla. Tämä ei tarkoita nyt jotakin semmoista tosi outoa, sellaista vääristynyttä juttua, vaan ihan sellaista, että se on totta, että ihan samalla tavalla kun me voidaan hallita sitä, mitä me tehdään, koska me tahdollamme valitaan ja päätetään, mitä me tehdään ja mitä me ei tehdä, niin me voidaan myös valita, mitä me ajatellaan ja mitä me ei ajatella. Ja se on eri asia, että totta kai meillä tulee myös ajatuksia, hyökkäyksiä, meillä tulee varmasti kaikille, koska vihollinen syöttää niitä tästä meidän ympäröivästä maailmasta tai jonkun ihmisten sanojen kautta tai ihan vaan vaikka oltaisiin jossakin yksin, yhtäkkiä voi alkaa tulla tosi kamalia ajatuksia ja näin. Ja vihollinen on veljien syyttäjä, eli esimerkiksi kaikki tämmöiset syyttävät ajatukset, ne ei tule Jumalasta, vaan ne tulee saatanasta. Jumalalle ei ole tarvetta syyttää meitä. Mä uskon, että Jumala on sellainen, mitä hän munkin elämässä on tehnyt, niin monta kertaa, niin hän lähestyy rakkaudella. Ja sitten hän voi sanoa mulle totuuden joistain asioista, mutta hän sanoo sen rakkaudella ja mä pystyn ottaa sen vastaan. Ja mä en koe, että mä olisin jotenkin tuomittu tai ikään kuin syytetty, mutta mä näen oman syyllisyyden tai oman syntisyyden, ja sit mä haluan päästä siitä eroon, ja mä sanon Jumalalle, että auta mua, että mä anna anteeksi tämän mun synti, että mä oon syntinen, puhdista mun sydän, koska ei me voida itse omaa sydäntä mikä puhdistaa, ainoastaan Jeesus voi tehdä sen, Jeesuksen veri voi tehdä sen, mutta sitä varten me täytyy kääntyä hänen puoleen. Eli meidän sydäntä ei puhdista jotkut hyvät teot. Sitä ei puhdista semmoiset ulkoiset asiat. Sitähän ne fariseukset yritti. Vaan meidän täytyy mennä suoraan Jumalan luo ja pyytää, että Jumala, puhdista mun sydän. Puhdista mun sydän. Me ollaan täysin Jumalan varassa tässä asiassa. Mutta totta kai se auttaa. Mä huomasin senkin, että kun lukee Raamattua, niin se ikään kuin aina asettaa asiat oikeisiin mittasuhteisiin. Ikään kuin myöskin sen meidän sydämen oikea linja. Se on sillä tavalla, Jumalan sana on jo itsessään puhdistavaa. Tietenkin on tärkeää, että me kuunnellaan myös Jumalaa, miten Jumala meillä henkilökohtaisesti puhutaan, vietetään hänen kanssa aikaa. Ja kun me tehdään hyvää ihmisille. Jumala on tarkoittanut tietenkin, että me palvellaan ihmisiä, rakastetaan niitä, tehdään hyvää kaikille ja näin. Ja rukoillaan toisten ihmisten puolesta. Se on Jumalan tahto. Niin älä ihmettele, että voi olla, että monestikin käy niin, että nämä ihmiset ei edes arvosta sitä. Tai että voi olla, että sua syytetään vaikka uskonnollisuudesta tai tekopyhyydestä tai jostakin, että vaikka sä oot tehnyt ne teot Jumalalle. Mä haluan muistuttaa, että kun me tehdään hyvää ja kun me tehdään Jumalan johdatuksessa asioita muille ihmisille, niin me tehdään se Jumalalle. Ei unohdeta sitä, että meidän pitäisi voida tehdä niitä asioita niin, että me ei odoteta niiltä ihmisiltä niin kuin edes minkäänlaista kiitosta eikä niin kuin mitään. Ja mä haluan muistuttaa, että me ollaan tietysti ihmisiä, niin välillä me odotetaan, mutta se, että Jumala maksaa meidän palkan, koska Jumala on nähnyt ne meidän teot. Ja Jumala on nähnyt meidän sydämen koko ajan. Ihmiset ei sitä aina näe. Ihmiset tekee usein väärin johtopäätöksiä. Ja varsinkin, jos sä elät tosiaan jumalisesti, niin monesti semmoiset ihmiset leimataan vähän hihuleiksi tai hulluiksi tai neuroottisiksi tai minkälaisiksi, mitä nyt vaan voi olla. Jätetään ne omaan arvoon. Koska siinä on sekin, että jos sä kuljet Jumalan tiellä, sä elät jumalisesti ja tulee hyökkäyksi, niin sehän on merkki myös siitä, että sä olet oikealla tiellä, sä teet jotakin oikein, koska vihollinen hermostuu. Ei vihollisella ole mitään tarvetta kiusata tai hyökätä sellaisten ihmisten kimppuun, jotka ikään kuin on jo valmiiksi hänen ja jotka on kulkemassa siellä hänen kanssaan, hänen tiellään, että ikään kuin näin. Mutta semmoiset ihmiset, jotka esimerkiksi vaikka haluaa tulla uskoon ja kamppailee, että on se kauhean ristiriita ja
haluaa niin kuin aloittaa elämän uudelleen ja muuttuu ja tulla Jumalan luo, niin mä oon kuullut myös tämmöisiä tarinoja moni, että kun ihminen, kun vähän ennen kuin he on tullut uskoon, niin just siinä, ennen, voi myöskin sanoa oikeastaan, että ennen sitä läpimurtoa, niin on tullut aivan helvetillinen taistelu siitä ihmisestä. Sen ihmisen sielusta on käyty niin kova taistelu, kun vihollinen ei ole halunnut irrottaa, päästää irti sitä otettaan siitä ihmisestä. Varsinkin mielen alueella on tullut. Mä oon kuullut tällaisia todistuksia, mutta sitten onneksi ne ihmiset on kuitenkin, ne on tullut uskoon. Credesce Ardarnonos. Ja se, että jos me kuljetaan Jumalan tielle lähellä Jumalaa, niin se ei tarkoita, että meillä ei olisi mitään taisteluita tai ettei meillä olisi vaikeaa. Niin kun just mä puhuin siitä Raamatun kohdasta, niin me joudutaan vainottaviksi. Mutta siellä on se ihana kohta, kun Raamatussa sanotaan, mä etin ne myöhemmin, vaikka ne Raamatun kohdat, niin sanotaan, että kun he pilkkaavat ja herjaavat tai vainoavat teitä, niin olkaa iloiset. Sillä samoin he painosivat teidän isiänne ja profeettojanne ennen teitä, että Jumalan kirkkauden henki lepää teidän yllänne. Jeesus itse sanoi, että älkää ihmetelkö, että jos te joudutte pilkattavaksi ja solvatuksi minun nimeni tähden. Se on myöskin ikään kuin se on se Jeesus meissä, ketä ne toiset ihmiset vihaa. He näkee meissä olevan Jeesuksen. Sitten mä oon kertonut jossain mun vanhemmilla videoilla jostakin tämmöisistä tosi vaikeista tilanteista, missä on niin kuin, mihin mä oon joutunut jotakin, joskus kerroin, ja tosiaan niin joskus on, esimerkiksi jos on vaikka semmoisessa tilanteessa, että siinä on niin kuin muita ihmisiä, ja jos sä et vaikka pääse sillä hetkellä siitä tilanteesta niin kuin pois, että sä oot siinä tilanteessa vaan, mitä siinä sitten tapahtuukaan, ja jos siinä on vaikka sellaista, että ihmiset keskustelee keskenään, ja sä oot osallisena siinä, ja mä oon ollut sellaisissa tilanteissa, että se ilmapiiri oli niin, se oli, miten mä selittäisin tämän? No siinä oli varmaan semmoinen just sen alistamisen ja sorron ilmapiiri, semmoinen, siinä oli sellaista henkistä kiusaamista, sellaista mitätöintiä, vähättelemistä, manipulointia, kontrollia. Ja tästä on nyt jo aikaa tästä, mitä mä nyt mietin yhtä tiettyä tilannetta. Ja mä muistan, kun mä sitten kerran, niin mä ajattelin, että nyt mä en jaksa. Niin kuin, että yleensä mä oon semmoisissa tilanteissa, niin mä rupesin niin kuin mielessäni rukoilemaan ja taistelemaan sitä vastaan. Ja että mä sanoin, että Jumala auta, että mä en halua niin kuin maksaa samalla mitään näillä ihmisillä. Ja että mä haluun, niin kuin, että tästä tulee niin kuin voitto, että mä en häviä tässä, vaan että tästä tulee voitto. Että saatana ei saisi tässä mitään voittoa. Sitten kerran niin mä päätin, että mä olin niin väsynyt siihen, että kun se on, niin kuin, se on myös henkisesti ja fyysisesti tosi raskasta välillä. Ja mä ajattelin sitten siinä tilanteessa, niin mä ajattelin, että hyvä on, mä nyt kerrankin teen sitten niin, että niin kuin mun lihan mukaan, eikä niin kuin mitä Jumala haluaa. Ja että mä niin kuin maksan samalla mitalla, että mä sitten kohtelen sitä ihmistä, joka kohteli mua tosi huonosti, niin mä ajattelin, että no mä rupeen niin kuin, että mä teen samalla tavalla sille. Ja siis että mä kestin tätä tilannetta noin 10 minuuttia. Elikkä mä maksoin, että mä olin niin kuin semmoinen tyly sitä toista ihmistä kohtaa, enkä semmoinen, mitä mä normaalisti oon. Sitten mä huomasin, että kun mä aloin toimia niin kuin lihan mukaan ja mä teen väärin sitä ihmistä kohtaa, niin mä tunsin sen. Se tavallaan se pimeys, mikä siinä hetkessä, siinä tilanteessa oli, niin se sai otteen musta. Mä tunsin sen. Mä tunsin, että siellä käydään niin kuin niin, siellä on niin paljon demoneja, jotka just niin kuin yrittää koko ajan näiden eri ihmisten väliin niin kuin saadakin sellaista, lyödä kapulaa väliin ja sellaista. Ja heti kun ne saa jostakin otteen, niin se tavallaan niin kuin vahvistuu. Ja mä ajattelen, että Jumala, että mä en kestä tällaista
henkisen kidutuksen ilmapiiriä tai tällaista, että Jumala, että mä sanoudun irti, sit mä pyysin äkkiä Jumalalta anteeksi, mä sanoin, että Jumala anteeksi, mä tein väärin, ja sit mä muistaakseni yritin korvata sen, että sit niinku sille ihmiselle, että mä olin niinku ikään kuin hyvittää sen niin, että mä olin tosi ystävällinen ja niinku ihan erilainen sille sen jälkeen. Ja sit mä koin, että se oli semmoinen hyvä opetus mulle, että Jumala näytti, että jos et sä niin kuin kulje hengessä tai mene hengen mukaan ja taistele hengen asein, että jos sä alat taistella lihan asein, niin kuin nämä ihmiset yleensä taistelee ja yleensä kaikki, jotka ei ole uskossa, niin taistelee niin, mutta myöskin me monesti, jopa vaikka me ollaan uskossakin, niin mekin välillä taistellaan lihan asein. Niin se oli hyvä muistutus siitä, että sit se vasta on rankkaa. Sit vasta meillä tuleekin kovia hyökkäyksiä. Ja että se on kuitenkin helpompaa, vaikka se tarkoittaa sitä, että meidän liha kuolee, mutta se on helpompaa tehdä Jumalan tahto semmoisissa tosi vaikeissa tilanteissa. On helpompaa, koska meillä on Jumalan suoja koko ajan. Ja kun me tehdään oikein, niin kuin vihollinen ei saa ja se ilmapiiri ei saa ikään kuin tavallaan sitä otet meistä. Se ei pysty hallitsemaan meitä. Mutta jos me mennään sen alle tai sen ilmapiirin alle ja mennään siihen mukaan ja aletaan mennä siihen lihalliseen peliin ja semmoisiin. Sen takiahan Paavali puhuu näissä kirjeissä monesti, kun hän opettaa seurakuntia. Hän sanoi, että ihan suoraan niille monille eri seurakunnille, että hän haluaa, että teette niin kuin, että välttäkää semmoisia riitoja, välttäkää semmoisia väittelyjä, niin kuin hedelmättömiä väittelyjä, ja älkää niin kuin, että hän sanoi, että olkaa nöyrät ja kunnioittakaa toisianne ja rakentakaa toisen. Hän Paavali niin kuin opettaa just päinvastoin, että meidän ei ole tarkoituskaan lihallisesti taistella kesken, varsinkin jos mulla on uskovaisia, vaan meidän pitäisi niin kuin keskittyä siihen, että niin kuin mikä on hyvää ylipäätään ja tehdä se, mikä on Jumalan tahto. Ja auttaa, paitsi että itse tehdä sen, niin auttaa myöskin toisia ihmisiä tekemään, olla tukena, että hekin pystyisi tekemään sen, mikä on Jumalan tahto. Ja niin, mun piti sanoa tästä aukoista, mulla jäi kesken, että meidän elämässä voi olla portteja auki, mitä kautta vihollinen pääsee hyökkäämään. Ne voi olla riippuvuuksia tai ne voi olla jotain, ihan jotain syntejä, joihin me langetaan uudelleen tai semmoinen, niin kuin varsinkin joku tietoinen synti, että me tiedetään, että meidän ei pitäisi tätä tehdä. Ja mä uskon, että me kyllä tiedetään, mistä on kysymys. Yleensä Jumala puhuu meille siitä asiasta monta kertaa tavalla ja toisella. Ja se, mikä mä halusin jakaa, on se, että meidän kannattaa sulkea ne portit, koska tavallaan se, mun mielestä se vaikuttaa myös siihen meidän eteenpäin menemiseen ja kehitykseen. Meidän edistymiseen ja eteenpäin menemiseen niin kuin uskossa, että me kasvetaan uskovaisina. Että jos meillä on niitä portteja vielä auki meidän elämässä, niin kuin vihollisen käydä sisään ja iskeä, niin silloinhan meidän tavallaan se kallisarvoinen aika menee siihen, että ikään kuin me niin kuin siinä, niin kuin sanotaan, että base camp, Kun nämä vuorikiipeilijät, niin se ensimmäinen leiri on siellä vuoren juurella. Mutta sitten kun niiden on tarkoitus huiputtaa joku vuori, niin nehän menee aina vähän ylemmäs ja ylemmäs, korkeampaa ja korkeampaa ilmanalaa. Tekee aina niitä leirejä sinne ylemmäs ja ylemmäs, ja niillä on eri nimet. Mutta mä muistan, että sen pääleirin tai sen alkuleiri, se mistä lähdetään, niin sen nimi on Base Camp. Tai sen, onko se nyt joku tukileiri tai niin kuin maankamaralla oleva leiri. Niin ikään kuin tavallaan meillä voi käydä niin, että me jäädään niin kuin sinne, koska jos jatkuvasti meillä on niitä portteja auki, niin vihollinen aina vuorotellen sieltä sitten milloin mistäkin se aina hyökkää, ja meillä menee kaikki voimat siihen, että me yritetään vastustaa vihollista, sitten me saatetaan langeta syntiin, sitten seuraa taas enemmän sellaista häpeää ja syyllisyyttä, ja taas menee aika ennen kuin me taas noustaan sieltä, niin ei meillä, tavallaan meidän elämä ei ole kauhean niin kuin sellaista voitokasta silloin, tai sellaista, että me saataisiin suuria voittoja. Ja tavallaan se, sen tähden mä puhun tästä, koska se on niin tärkeää, että me suljetaan ne portit. Koska meidän itsemme pitää tehdä se. Se on se meidän osuus. Ja se tarkoittaa sitä, että se, mikä se asia sitten onkaan, niin me valitaan, että me ei haluta sitä tehdä enää. Meillä voi olla joku heikko alue
ikään kuin tai joku houkutus siihen asiaan, mutta me voidaan mennä Jumalan eteen ja me sanotaan, että Jumala, mä en halua tehdä tätä enää. Mä en halua olla tämän asian vanki enää. Mä en halua langeta tähän asian uudelleen ja uudelleen. Ja mä en halua, että saatana pääsee kiduttamaan mua tämän asian kautta ja sitten sen kautta, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun mä aina lankean. Että Jumala on ainut, joka voi meidät vapauttaa näistä meidän synneistä ja riippuvuuksista. Tämäkään ei ole suoritus. Mutta tavallaan meidän tahdon pitää olla niin vahva. Meidän tarvii tahtoa sitä niin paljon, että me mennään Jumalan eteen. Ja me sanotaan, että Jumala, vapauta mut tästä asiasta. Ja sit sulje se portti. Tai sit me voidaan sanoa, että mä suljen sen portin. Tai voidaan pyytää, että Jumala sulkee sen portin. Mut sit se tarkoittaa se käytännössä se portin sulkeminen. Se meidän osuus on se, että mitä sit me tehdään käytännön asioita, mistä näkyy, että se portti on suljettu. Eli tavallaan, jos on asia, vaikka mihin sä sorrut vaikka kotona, että jos sä oot tuolla vaikka ihmisten joukossa jossakin, niin sulla ei ole kiusausta siihen asiaan, mutta jos sä oot yksin kotona, niin se tulee se kiusaus. Niin sitten kun sä koet joskus, että nyt on semmoinen hetki, että ehkä saattaisi langeta tähän kiusaukseen, niin lähde ulos. Älä jää sinne kotiin. Silloin sä voit valita lähteä pakoon. Koska sillä tavalla me nimenomaan niitä kiusauksia vältetään, että me suurin osa näistä tilanteista on semmoisia, että me voidaan paeta niitä kiusauksia. Raamatussa on myös ajatus, että meidän pitäisi paeta kiusauksia. Niitä ei kannata turhaan lähteä kohtaamaan, ajatella, että mä olen tarpeeksi vahva. Yleensä me ei todellakaan olla. Mutta sit voi olla semmosia kiusauksia tulla tai tilanteita meidän elämässä, että jos me ollaan tuolla jossakin liikutaan, yhtäkkiä kohdata joku ihminen, että me ei olla niinku millä tavalla varauduttu eikä haluttu sitä asiaa, mutta yhtäkkiä joku kiusaus tulee. Tai se ei tarvitse tulla ihmisen kautta, se voi olla joku, että pitää ostaa joku juttu jossain, minkä näkee, tai mikä se sitten onkin. Niin välttämättä me ei niihin olla varauduttu, mutta siinäkin, jos me pystytään, niin kannattaa paeta. Ja mä oon huomannut, että yleensä kun pakenee kiusauksia, siihen auttaa just se myöskin, että paitsi että pakenee, niin sit sen sijaan tekeekin jotakin hengellistä. Että vaikka rukoilee tai lukee Raamattua, tai sitten toinen on se, että yrittää niin kun ajatella muita asioita ikään kuin semmoinen positiivinen harhautus, että lukee vaikka jotakin kirjaa tai jotakin, että alkaa ajatellakin ihan muita asioita, eikä keskity siihen, mikä se kiusaus sitten on. Ja joka päivä kannattaa rukoilla, niin kuin Jeesus opetti, äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Tämä on osa sitä Isä meidän rukousta. Mä itse rukoilen myöskin näin, että Jumala, et valmista mulle pääsy kaikista kiusauksista. Niin, ja kun sä valmistat pääsyn, niin vaikuta mus itsessä vielä tahtominen tekeminen, että mä käytän sitä pääsyä siitä kiusauksesta sillä hetkellä. Tääkin kannattaa joka päivä rukoilla. Kannattaa rukoilla suojaa myöskin ajatusmaailmalle ja unille, koska varsinkin yöllä niin me ei voida tietenkään itse niin kuin silleen vaikuttaa siihen, että mitä unia me nähdään ja vihollinen hyökkää myöskin meidän unimaailmaan, niin me voidaan rukoilla Jeesuksen veren suojaa illalle ennen kuin me mennään nukkumaan ja lukea vaikka se psalmi 91 ääneen. Mulla on ollut elämässä tilanteet, mun on pitänyt ääneen lukea joitakin tilanteita, missä jo niinku tuntuu, että ei niinku auta, vaikka mä rukoilen paljon tai vaikka mitä rukoilisi. Joskus tuntuu, että on niinku pakko ääneen julistaa Jumalan sanaa siihen tilanteeseen. Niin mä oon sit vaan alkanut lukea sitä, muun muassa toi psalmi 91. Koska se on Jumalan oma sana. Ja se ei ole kuollut sana, vaan se on elävä. Raamatussa sanotaan, että se on, Jumalan sana on elävä ja voimallinen. Se tarkoittaa sitä, että se ei ole kuollutta sanaa. Ihmisten sanat on usein kuolleita. Ihmisten sanat sinänsä ei oikeastaan hirveästi kauheasti ketään kannattele eikä auta. Mutta Jumalan sana on se, joka kestää. Se on tulee läpi koeteltu. Jumala itse sanoo, että taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani
ei koskaan katoa. Eli tämä Raamattu. Jumalan sana ei koskaan katoa. Ja sen päälle me voidaan levätä semmoisessa tilanteessa, vaikka olisi kaikkein hirvittävin kuviteltavissa oleva tilanne, vaikka sä olisit, pelkäisit, että sä oot kuolemaisillas ja tulee saatanan hyökkäys toisensa jälkeen. Ja vaikka sä olisit ihan yksin sillä hetkellä, eikä sulla olisi ketään ihmistäkään siinä sun rinnalla, niin sä voit turvata Jumalan sanaan. Lue vaikka sitä psalmi 91, ja tietysti on muitakin hyviä paikkoja, niin uudelleen ja uudelleen. Mä itse asiassa jopa ajattelin, että mun pitäisi varmaan äänittää, tehdä semmoinen YouTube-video, että missä mä itse luen ääneen sen psalmi 91, ja sit sitä voi, mä ajattelin, että voin itsekin sitten käyttää just semmoisessa tarkoituksessa, että pistää vaan pyörimään ja kuunnella, kun joskus, jos ei jaksa kaivaa Raamattua esiin ja lukea sitä siitä, niin voi ainakin kuunnella sitä uudelleen ja uudelleen, psalmi 91. Varmaan niitä löytyisi kyllä tuolta internetistä, että jonkun toisenkin lukemana, mutta... Ja siinä on niinku sellainen, että se porttien sulkeminen omassa elämässä on senkin takia tärkeää. Kun me suljetaan niitä portteja, mulla jäi vielä sanomat se, että jos joku portti on auki, ja sitten tulee niitä hyökkäyksiä, niin jos se on varsinkin semmoinen, että Jumala on jo monta kertaa sanonut, että meidän pitäisi sulkea se portti ja me ei vaan suljeta sitä ja näin, niin siinä voi käydä niin, Jumala voi sallia, että sieltä alkaa tulla niin kuin intensiteetti niissä hyökkäyksissä kasvaa. Ja sieltä alkaa tulla niin hirvittäviä hyökkäyksiä, että me hädin tuskin selvitään enää niistä hengissä. Ja tavallaan Jumala puhuu mulle, no tästä on jo aikaa, mutta Jumala puhuu mulle yhdestä asiasta. Hän sanoi, että mun pitää, että jos se oli synti, ja hän sanoi, että se asia oli just se, että mun pitää sulkea se portti. Ja että Jumala näytti mulle, että jos mä jatkan vaan, että jos mä vähättelen sitä asiaa, että eihän tämä nyt ole niin kuin mitään, tämä on pieni asia, pikkujuttu. Koska yleensä me keksitään just niille kaikenlaisia selityksiä, että miksi. Ja ajatellaan myöskin, että oikeutuksia ja syitä, että miksi me tehdään ja näin. Niin Jumala näytti, että sit sulla tulee tällaisia hyökkäyksiä. Ja sä et enää kestä niitä. Ja varsinkin jos me ollaan jos me tehdään hengellistä työtä vielä, niin on tosi tärkeää, että me eletään puhdasta elämää. Koska vihollinen, se saa heti, mistä ikinä se saa vähänkin semmoisen pienen otteen, niin jos me tehdään jotakin väärin, niin se käyttää kaikki tilanteet ja tilaisuudet, koska se haluaa tuhota sen, mitä me ollaan tekemässä. Eihän vihollinen halua, että me kukaan tehtäisiin mitään hengellistä eikä Jumalalle yhtään mitään. Ja mutta tämä pätee nyt ylipäätään niin kuin kaikkiin ihmisiin mun mielestä. Sitten siinä on se, että jos sulla on vielä vaikka joku läheinen ystävä tai jos sulla on puoliso tai jos sulla on lapsia, eli jos sulla on perhe. Niin semmoinen, että jos jollain ihmisellä on niitä portteja auki omassa elämässä, niin kyllä ne hyökkäykset vaikuttaa myös siihen lähipiiriin. Eli sillä tavalla ikään kuin myöskin se lähipiiri joutuu kärsimään, jos sillä yhdellä ihmisellä on ne portit auki. Koska silloin vihollinen käyttää sitä omana aseenaan sitä ihmistä, jolloin ne portit auki. Sieltä voi tulla vaikka hänen sanojen tai tekojen kautta aivan kauheita hyökkäyksiä ja sitten myöskin sitä muuta lähipiiriä kohtaan. Eli se on tavallaan, siinä me ajatellaan myös muita ihmisiä, kun me suljetaan niitä portteja. Eli tavallaan meidän pitäisi olla semmoinen linnoitettu kaupunki, jonka muurihan on aina se, joka jo ympäröi sitä kaupunkia, on sen suoja. Niin ihan samalla tavalla kuin Nehemia lähti semmoisen joukon kanssa niin rakentamaan sitä Jerusalemin muuri, joka oli raunioina, niin mä just kuulin semmoisen videon, mistä ihanasti puhuttiin, tämä Shanti
Adajah, hän puhui näin, että se oli varmasti se muuri sortunut sen kaupungin ympäriltä niin niin kuin monien sukupolvien aikana. Se sortuminen ja mureneminen oli kestänyt monen sukupolven ajan. Mutta lopulta, kun se rakennettiin 52. päivässä kokonaan niin kuin uudelleen. Et se rakennettiin aivan hirveän nopeasti uudelleen. Ja hän sanoi, että Nehemia ei olisi voinut sitä yksin tehdä, vaan hänellä oli ne joukot siellä. Mutta siellähän oli just tämä, että kun ne rakensi sitä muuria. Tämä oli just se, mä oon yhden mun aikaisemman videolla tästä puhunut tästä aiheesta. Että kun muuri rakennetaan, niin sitä piti rakentaa ase kädessä. Koska sitten alkoi viholliset sieltä ympäriltä nähdä, kun ne huomasi, että ahaa, nyt tätä muuri rakennetaan. Niin ne alkoi hyökätä, koska ne ei halunnut, että Jerusalemista tulee taas semmoinen puolustus, koska se oli ollut puolustuskyvytön kaupunki. Mutta kun ne huomasi, että he on rakentamassa sitä muuria, niin sen alkaa puolustuskohta niin kuin pitää, niin totta kai vihollinen halusi keskeyttää työn, että sitä muuria ei koskaan rakennettaisi. Että vihollinen voisi astua niin kuin ennenkin mielinmäärin sieltä rajojen yli ja tehdä tuho maassa ja varastaa, tappaa ja tuhota. Ja tätähän vihollinen tekee niiden meidän avoimia porttien kautta myöskin. Se varastaa, tappaa ja tuhoaa. Mitä mun piti sanoa? Niin sitten, nämä muurinrakentajat, niin nekin sitten lopulta, niin kun tuli niitä hyökkäyksiä, niin niillä oli aika rankka se homma, koska ne samaan aikaan ne rakensi sitä muuria. Ja sitten niillä oli toisessa kädessä oli tyyliin lapio ja toisessa kädessä oli miakka, niin kuin näiden hyökkäjien varalta. Ja mä uskon, että monet meistä voi olla tämmöisessä tilanteessa nyt, että me ollaan rakentamassa jotakin joko omassa elämässämme tai jossain työssämme tai palvelutehtävässämme tai toisten ihmisten elämässä tai missä me ollaankin. Mehän myös rakennetaan nimenomaan sillä, kun me rukoillaan. Niin vihollinen on voinut niin kuin hermostua, koska se näkee, että siellä on nousemassa se muuri, se suojamuuri, puolustusmuuri, puolustusjärjestelmä on syntymässä. Tai ehkä sinä olet se, että ehkä sinä olet myöskin rakentanut sitä omaa puolustusmuuriasi, niin kuin sen oman kaupunkisi itsesi, oman elämäsi ympärille, niin kuin meillä kaikilla kuuluu olla ne terveet rajat, semmoiset kuin Jumala on tarkoittanut. Ja nyt vihollinen on yhtäkkiä huomannut, hetkinen, mitäs tuolla tapahtuu, ja se on pistänyt koko arsenaalinsa peliin ja hyökkää, jotta sä lopettaisit sen rakentamisen kesken. Sä saatat ajatella tällä hetkellä, että on ihan turha rakentaa mitään suojamuuria, koska silti ihmiset tulee yli silti vaan ja talloo kaiken maahan. Älä lopeta sitä muurin rakentamista. Älä lopeta sitä. Älä lopeta sitä sun työtä. Koska Jumala voi antaa, jos sä jatkat, Jumala voi antaa sulle sen muurin vaikka 52. päivässä hyvin nopeasti. Ja se puhui se nainen sille videolle just myöskin tästä, että hän uskoi, että Jumala antoi niille sen nopeutuksen, acceleration, sen nopeutuksen, kiihdytyksen siihen niille muurin rakentajillekin. Kun ne teki yhteistyötä, ne teki yhtenä miehenä, ne puolusti toisiaan ja ne teki niin kuin rinta rinnan sitä hommaa. Ja siihen liittyy myöskin muuten sen muistutukseksi vielä, niin vihollisethan rupesi pilkkaamaan ja herjaamaan heitä. Vihollisethan rupesi siellä näitä muurin korjaa ja nehän rupesi niin kuin häpäisemään ja niin kuin ihan pilkkaamaan, että tommonen muuri vaan, että kuka tahansa siitä pääsee yli. Sehän oli ihan selkeätä vihollisen puhetta. Ja ehkä nyt joku on puhunut sullekin sun asioihin liittyen. Se, mitä sä oot yrittänyt rakentaa ennalleen takaisin. Se mitä sä, että se puolustus ja suojamuuri pitäisi, niin ehkä sä oot joutunut kuulemaan tällaista samanlaista. Niin se on vihollisen taktiikka. Ei kuunnella, että suljetaan korvat kokonaan vihollisen puhelta. Ja pistetään niin kuin hevosillakin jo silmälaput, että ei katsota oikealle eikä vasemmalle, vaan katsotaan suoraan eteenpäin ja sinne, minne meidän kuuluu mennä, mitä meidän kuuluu tehdä ja katsotaan Jumalaan. Jumala antaa meille voiton. Eikä nämä meidän voitot tai tämmöiset niin ole ikään kuin myöskään siitä kiinni, että jotenkin, että me oltaisiin niin hyviä ja pyhiä, uskovaisia, mutta jos me turvaudutaan Jumalaan, jos me turvaudutaan Jumalaan, että Jumala, että musta ei ole tähän, että jos et sä nyt teet jotakin, niin mä luovutan. Jumala, tee jotakin. Tämä on hyvä rukous esimerkiksi. Koska Jumala on semmoinen, että
Hän ei anna meidän luovuttaa, hän ei anna meidän luopua toivosta. Aina kun me luulemme, että nyt me ollaan heitetty meidän toivokin niin kuin jonnekin ja me ollaan lopetettu kesken kaiken sen rakentaminen tai mitä me ollaan oltu tekemässä, niin Jeesus nostaa meidät aina uudelleen. Hän antaa meille aina uuden toivon ja hän auttaa meitä taas näkemään niin kuin hän näkee asiat, koska me useimmiten, varsinkin ihmisenä, niin me nähdään asiat ihan väärin. Me nähdään ihan väärin asiat. Me ei useimmitenkaan edes nähdä edes sitä, miten Jumala toimii tai sitä Jumalan kättä eri tilanteissa. Et jos Jumala käskee tehdä jotakin ja puhuu sulle jotakin ja sä teet sen, ja sitten siitä seurasi joku kauhea katastrofi tai joku kauhea pettymys tai joku, niin se ei tarkoita sitä, että Jumala ei puhunut sulle, että sä olit erehtynyt. Vaan sä et vaan vielä näe, mikä sen jutun tarkoitus oli. Mä oon monta kertaa omassa elämässäni joskus aikanaan, Jumala käski mun esimerkiksi joskus niin kuin soittaa niin puhelimella jollekin tietylle ihmiselle. Sitten mä olin vaan, että, niin kuin, että no miksi tai näin. No sit mä tein sen, ja sit saattoi tulla ihan kauhea puhelu, ja sit se saman tien melkein loppukin. Sit mä saatoin ajatella, että Jumala, että minkä takia sä käskit mun soittaako, jos se lopputulos oli tämmönen, että mun ylle tulee jotakin kauheita, se toinen ihminen haukkuu mua tai jotain vastaavaa. Että minkä takia mun edes piti sit soittaa. Ja sit mä uskon, että Jumala niin kuin joskus, ainakin omassa elämässä mä oon huomannut, niin Jumala käskee mun tehdä joitakin asioita siksi, että mä näen totuuden jostakin asiasta. Jotta mä näen jonkun vaikka jonkun ihmisen sen todellisen luonteen tai semmoisen hengellisen tilan tai jotta mä näen jonkun ihmisen motiivit. Ja Jumala tietää, milloin ne tulee esiin ja millä tavalla ne tulee esiin. Sitten tietenkin kannattaa mennä Jumalan johdatuksessa. Eli mun pointti oli se, että jos Jumala käskee meidän tehdä jotain asioita, niin se ei tarkoita tosiaan automaattisesti sitä, että siitä seurasi jotain, mikä tuntuu hyvältä tai mikä näyttää kauhean hyvältä tai joku valtava voitto, semmoinen, niin kuin mikä me nähtäisi. Sitten taas kuitenkin mä uskon, että kun me rukoillaan, niin me voidaan saada hengessä aivan valtavia voittoja. Me voidaan ihan valtavia askelia ottaa eteenpäin harppauksia, mitkä ei välttämättä, että jos ihmiset katsoo vaikka meidän elämää inhimillisesti, niin ei he näe sitä, mutta he ei katsokaan hengellisesti. Ja se meidän tarkoitus, jos me ollaan uskovaisia, meidän pitäisi katsoa kaikkea hengellisesti. Ja se ei ole ylihengellisyyt eikä uskonnollisuut, vaan se on sitä, että me katsotaan asioita niin kuin Jumala katsoo. Ja sehän löytyy täältä Raamatusta, miten Jumala katsoo asioita. Jumalahan ei koskaan katsokaan asioita silleen pintapuolisesti. Jumala ei katso niin kuin just sillä tavalla, kun me ihmiset yleensä, että mitä meidän silmät näkee ja korvat kuulee, niin siinä on se todellisuus. Jumalahan katsoo aina ihmisen sydämeen. Tämäkin ajatus löytyy Raamatusta. Jumalahan aina katsoo ihmisten sydämeen. Hänhän katsoo fariseusten sydämeen ja hän näki, että niiden sydämet oli pahoja. Ja Jeesus paljasti sen ja sanoi suoraan niille. Sitten hän katsoi sen vaikka lesken sydäme, joka antoi sen viimeisen roponsa siihen rahakeräykseen tai johonkin, hän sanoi, että tämä leski antoi enemmän kuin kaikki muut, koska hän antoi vähästään ja noin muut antoi paljostaan. Ja Jeesus aina meni, niin kuin muutenkin, Jeesus meni aina asioiden ytimeen. Ja Jeesus näki aina, mitä siellä on siellä takana ja taustalla. Ja tavallaan siitä mäkin puhun, ja se on niin kuin meille. Se on, niinku semmoista, se on hengellistä viisautta ja sitten siinä on sitä henkeerottamisen kykyä. Meidänkin, mä uskon, että Jumala haluaa niinku opettaa meitä kaikkia, kasvattaa siinä, että me aletaan niinku tunnistaa, että eri tilanteihin, mihin me joudutaan ja ihmisten kanssa, kun me ollaan tekemisissä ja keskustelua, mitä me käydään ihmisten kanssa ja missä me milloinkin ollaan, mitä me tehdään. Ja sitten jos me joskus ihmetellään, että miten tämä tilanne niinku kääntyi näin ja miksi tässä kävi näin ja minkä takia tuolla tapahtui tommonen juttu ja minkähän takia yhtäkkiä ilmapiiri muuttui siellä ja täällä ja minkä takia joku ihminen saattoi käyttäytyä yhtäkkiä vaikka tosi oudosti. Jos me katsotaan inhimillisesti, niin sitten taas niin yleensä tavallaan niissä ei ole mitään järkeä niissä jutuissa. Ja me saatetaan vaan niin kuin masentua ja näin. Et meidän kannattaa kysyä Jumalalta, että jos tulee joku semmoinen meitä askarruttava tilanne, että Jumala, että mitä tässä tapahtuu? Et sano mulle, että
Mistä oli kysymys? Mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Ja tota... Jumala voi selittää meille. Ja Jumala voi selittää meille meitä itseämmekin, jos me saatetaan ihmetellä välillä, että miksi me toimittiin jossain, miksi me reagoitiin jotenkin niin tai näin jossakin tilanteessa. Eli me voidaan kaikkea aina kysyä Jumalalta. Tera de shanto perla de cantianto sen con Dios. Crela non dare candesandor. Trejalor, trejalor. Fridestandor. Niin mä vielä sen verran sanon siitä porttien sulkemisesta, niin se on niinku helpompi sulkea silloin, kun ne hyökkäykset on vielä pieniä. Et se on sit paljon vaikeampaa, kun sit jos pitää sitä jotain porttia omassa elämässään auki ja sieltä alkaa tulla sellaisen intensiteetin hyökkäyksiä, että tyyli meinaa henki mennä, niin sen tähden kannattaa niinku pian ihan vaan heti niin kuin sulkee ne kaikki semmoiset avoimet portit ja pyytää Jumalan apuun siihen ja vapauttamaan niistä synneistä, vaikka jos niihin liittyy jotain syntejä tai riippuvuuksia. Ja jos on vaikka semmoinen vaarana tai semmoinen, ikään kuin meidän mieli voi olla myös yksi portti, niin voisi olla vaikka sellainen heikko kohta tai heikkous, että nimenomaan just ne tulee aina ne, joku, että saatana pääsee aina sinne meidän mieleen, niin kuin siihen mieleen operoimaan, sittenhän me voidaan myös semmoiseen vastahyökkäykseen käydä, että me täytetään meidän mieli Jumalan tahdon mukaisilla asioilla niin, ettei sinne enää mahdu mitään, mitä saatana yrittää sinne syöttää. Ja sehän tarkoittaa just sitä, että nyt mulla on tässä toinen raamattu, mutta että raamatun lukemista, Jumalan läsnäolossa olemista, rukoilemista, hengellisiä asioita, seurakuntaa tai uskovien yhteyttä, että me ollaan siinä pyhän hengen virrassa ja kuljetaan hengen mukaan eikä lihan mukaan. Itse asiassa mä vaan avasin tämän raamatun ja tässä tuli tämmöinen kohta. Ei, tämä ei voi olla sattumaa. Mä luen Matteuksen evankeliumin 10. luku jakeesta 32 eteenpäin. Joka tunnustautuu minun omakseni ihmisten edessä, sen minäkin tunnustan omakseni isäni edessä taivaissa. Mutta joka ihmisten edessä kieltää minut, sen minäkin kiellän isäni edessä taivaissa. Älkää luulko, että minä olen tullut tuomaan maan päälle rauhaa. En minä ole tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Minä olen tullut nostamaan pojan isäänsä, tyttären äitiään ja miniän anoppiaan vastaan. Viholliset ovat oman talon väkeä. Joka rakastaa isäänsä tai äitiänsä enemmän kuin minua, ei kelpaa minulle. Eikä se, joka rakastaa poikaansa tai tytärtänsä enemmän kuin minua, kelpaa minulle. Joka ei ota ristiään ja seuraa minua, se ei kelpaa minulle. Joka varjelee elämäänsä, kadottaa sen. Mutta joka elämänsä minun tähteni kadottaa, on sen löytävä. Joka ottaa vastaan teidät, ottaa vastaan minut, ja joka ottaa minut vastaan, ottaa vastaan sen, joka on minut lähettänyt. Joka ottaa profeetan vastaan siksi, että tämä on profeetta, saa profeetan palkan. Ja joka ottaa vanhurskaan vastaan siksi, että tämä on vanhurskas, saa vanhurskaalle kuuluvan palkan. Ja joka antaa yhdellekin näistä vähäisistä maljallisen raikasta vettä vain siksi, että tämä on opetuslapsi, totisesti hän ei jää palkaansa vaille. Mä luen sen vielä ton vanhan käännöksen mukaan, kun... Te vore saminan tosse mononondes.
Niin, tässä oli, ettei kelpaa minulle, niin se on vanhan käännöksen mukaan, että jos et joka rakastaa isänsä tai äitiensä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka rakastaa poikansa tai tytärtänsä enemmän kuin minua, se ei ole minulle sovelias. Ja joka ei ota ristiänsä ja seuraa minua, se ei ole minulle sovelias. Ja näin poispäin. Se on just se, että kun mä tiedän, mulla on kokemusta kummastakin, hengen mukaan elämisestä ja lihan mukaan elämisestä. Ja silloin kun mä kulin omilteilläni, niin kuin maailmassani, vaikka mä ajattelin, että mä oon uskovainen, mutta myös uskovaiset voi elää lihan mukaan. Ja silloinhan he on niin kuin tavallaan sellaisia vauva-uskovaisia, jotka kestää vaan sellaista niin kuin maitoruokaa. Mutta ihminen, joka elää lihan mukaan, ei ole onnellinen. Ja vaikka se, että jos kun menee hengen mukaan ja se oma liha joutuu kuolemaan, niin eihän se tietenkään kivalta tunnu niissä hetkissä, mutta sitten kuitenkin niin mieluummin niin kuin se, koska sitten jos sä elät niin kuin Jumalan tahdossa, sä oot Jumalan kanssa, niin sulla on esimerkiksi se rauha koko ajan. Ja jos sulla on lyhyet tilivälit Jumalan kanssa, niin tavallaan, että mikään synti tai semmoinen ei paina niin kuin sun tunnolla, niin semmoinenhan ihminen on itse asiassa oikeastaan koko ajan onnellinen. Koska Jumala ainoastaan niin pystyy antamaan meille sen onnellisuuden. Hän on se elämän lähde. Ja jos me yritetään hakea sitä jostain muualta, niin emme sitä kuitenkaan, ne asiat ei tyydytä meitä. Ja Jumalan tahdon mukainen elämä on just sellaista myöskin, että meidän pitäisi rakastaa muita ihmisiä. Ja se ei myöskään, se ei tarkoita, että niin kuin se rakkaushan ei ole sitä, että me ei koskaan kerrottaisi kellekään totuutta. Että me ikään kuin aina pidettäisiin suumihin niin kuin kiinni ja me vaan rakastettaisiin näin. Mutta jos Jumala johdattaa näin, niin meidän pitäisi myös varoittaa semmoisia, jos me nähdään, että joku on ikään kuin hoippumassa sitä surmapaikkaa kohden. Tai on tuhoon vievällä tiellä, niin meidän pitäisi varoittaa semmoisia ihmisiä. Se on rakkautta. Se on rakkautta. Mäkin monesti, Jumala joskus käskee tehdä jotakin jollekin ihmiselle, ja sit mulla saattaa tulla välillä sellaista, että mitähän se sit musta ajattelee, jos mä sanon näin tai teen tämän jutun, ja joskus siitä seuraa semmoinen taistelu, ikään kuin, että mä joudun oikein, että Jumala auta, että mä pystyn tekemään sen, että auta, että jos sä kerta haluut, että mä teen sen, niin sun pitää auttaa, että mä pystyn tekemään, vaikuta musta tahtomainen tekemään, mä pystyn tekemään. Sitten useimmiten aina, sit, kun mä teen ne asiat, niin mun tulee kuitenkin niin hyvä mieli jälkikäteen. Mä tiedän, että mä oon tehnyt ihan oikein. Ja vaikka mä olisin erehtynytkin, niin jos on kysymys jostain hengellisestä asiasta, niin ei se nyt ainakaan mitään vahinkoa voi aiheuttaa. Sitten mä aina joskus mietin jälkikäteen, että minkä takia mä en tee asiat, jos Jumala käskee mun tehdä, koska mikä ei ole sattumaa. Että ihmisten sielut on kuitenkin kaikkein tärkeimpiä. Et mä en voi koskaan tietää, mitä näiden ihmisten elämässä on meneillään. Ja ehkä se, mitä mä sanoin tai tein niille, oli elintärkeää. Koska eihän ihmiset näytä sitä ulospäin, mitä heidän sydämessä on. Mut kun Jumala ja Pyhä Henki näkee aina kaikki. Jumala näkee koko ajan kaikki ihmiset. Niin sen tähden, jos hän lähettää joskus sut jonkun luo, niin sanomaan jonkun rohkaisevan sanan tai vaikka joku käytännön apujuttu tai joku, mikä se sitten onkaan, mitä Jumala käskee sun tehdä, niin muista, että sillä voi olla valtava suuri merkitys. Me ei koskaan tiedetä, ehkä ne ihmiset oli ajatellut tai päättänyt tehdä itsemurhaan tai ehkä joku oli saanut just huonoja uutisia ja on saanut vaikka tietää olevansa kuolemansairas tai me ei koskaan tiedetä tavallaan, että onko meillä varaa jättää näitä asioita tekemättä. Ja sitten siinä on sekin, että jos me joskus jotakin välitetään joku Jumalan viesti jollekin ihmiselle, vaikka se
sen ihmisen vastaanotto voisi olla tosi negatiivinen. Ikään kuin ihminen osoittaisi kaikin tavoin meille, että hän ei ota sitä vastaan, sitä sanaa, eikä usko sitä. Niin ei me kuitenkaan tiedetä, että se voi se ihminen myöhemmin ottaa sen sanan vastaan, että se ei niin kuin mennyt hukkaan. Ja meidän on tarkoitus olla ihmisten kalastajia. Siitä on kysymys. Se on kaikkein tärkeintä. Ei ole tärkeintä se, että onko sulla joku korkeakoulutus tai kuinka iso asunto sulla on tai onko sulla auto tai mitä omaisuut sulla on tai onko sulla kauheita määrää ihmisjoukkoa näyttää, että nämä kaikki on mun ystäviä tai jotakin. Niin Jumala näkee niin kuin kaiken sen työn, mitä sä teet salassakin ja mitä sä teet ihmisille. Ja Jumala kuulee kaikki sun rukoukset. Ja Jumala on hyväksynyt sut, niin sun ei tarvi enää hakea toisten ihmisten hyväksyntää. Kun Jumala on hyväksynyt sut. Mä koet pitää rukoilla nyt Jeesuksen nimen sisään, mä rukoilen. Pyhä Henki, Pyhä Henki, Pyhä Henki. Toshnad esnanandare sandor. Isä, puhu meille kaikille. Puhu mulle ja kaikille, jotka katsoo tämän videon, Isä. Isä, kiitos. Kiitos, että sä oot jo Jumala ikään kuin painanut meihin sen oman sinetin, Pyhän Hengen sinetin. Ja sä oot semmoisen sun leiman laittanut, missä lukee, että rakastettu. Isä, kiitos, että kaikki meissä on sun rakastamaa ja sun sovittamaa. Sä oot maksanut hinnan, Herra, kaikesta meissä. Ja kiitos, että me saadaan tuoda ristillä myöskin se kaikki meidän epävarmuuskin. Ja ne tilanteet, kun me pelättiin eikä me tehty, mitä sä käskit meidän tehdä, tai me vetäydyttiin, tai me paettiin, tai silloin kun meidän ei olisi kuulunut Isää. Tai sitten se meidän epävarmuus tai hämmennys. Kiitos, että me saadaan kaikki tuoda Isi sun ristiin, Jeesus sun ristiin, sun ristille. Sä oot kuollut kaiken senkin takia, Jeesus. Et vaan semmoisten suurien, semmoitti kun kaikki tietää semmoisten suurien tiettyjen syntien takia, vaan sä oot Herra kaikkien syntien takia kuolit. Ja meidän heikkouksien takia. Ja meidän heikkojen alueiden takia. Ja Jeesus, tuu sä voimaksi meillä kaikille, Isää. Ja Jumala, mä pyydän, että auta Pyhä Henki, että ihmiset ei kuule tätä mun puhet, että ikään kuin mä jotakin vaan heittelen vaan jotain hengelliseltä kuulostavia sanoja, vaan Isä, anna tähän sun voima. Anna tähän tulla sun voiman, Isä. Niin kuin sä sanoit fariseuksista, että he tuntee kirjoitukset, mutta he kieltää Jumalan voiman. Niin Herra, auta, että meidän usko, meidän kaikkeen ei olisi vaan jotain, että me tiedetään jotkut oikeat kirjoitukset, vaan se olisi Jumalan sun voiman osoittamista, Isä. Anna Isä sun voiman tulla ilmi, Isä. Anna sun voiman tulla meidän kaikkien elämään, Isä, mun elämään ja kaikki, jotka katsoo tätä. Anna sun voiman ja anna sun Pyhän Hengen tulen, anna sun tulen tulla ja polttaa pois, Isä, kaikki semmoset synnit. Ja Isä, vapauta meidät kaikki niistä synneistä, mitkä sitoo meitä, minkä vankeja me ollaan tai orjia. Ja Jumala, sulje ne ovet, mitkä on jäänyt auki meidän elämässä. Et vihollinen ei pääse enää, Isä, tuhoamaan meidän maata. Ja auta meitä sulkemaan, tekemään ne käytännön valinnat sitten aina. Ja Herra, se on niin, että mikä tahansa asia sanotaan, että jos pitäisi vaikka joku hyvä tapa oppia tai pahasta vasta oppia pois, niin oliko se, että 2 viikkoa riittää, kun toimii oikealla tavalla tai sillä toisella tavalla, niin silloin siitä tulee helpompi ja siitä tulee jo tapa, niin se on niin kuin ikään kuin, että me voidaan opetella sitä tapaa paeta kiusauksia, jos me ollaan opittu tapa aina langeta jokaiseen kiusaukseen, mikä tulee. Niin kiitos, Isä, että se on opittavissa, Isä. Vahvista meidän jokaisen tahtoa, ettei tässä tuu Isä myöskään mitään sellaista vääränlaista suoritusta, vaan Herra, se, että anna meille niin semmoinen syvä, Herra, sytytä meidät sillä tavalla, Isä, palaamaan. Että me halutaan, että me aletaan, Isä, vaikuta meissä niin voimakas semmoinen inho ja semmoinen niin kuin viha sitä syntiä kohtaan. Ja niitä asioita kohta, mitkä meidän pitäisi heittää pois meidän elämästä, mitkä tuhoaa meidän elämää. Että me aletaan vihata sitä niin paljon, että me heitetään ne pois ja me suljetaan ne ovet, Isää.
Ja että me, Herra, halutaan paeta. Isä, vaikuta meissä, että me paetaan, Herra. Mä pyydän oikein meidän kaikkea pois, että älä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä, Isä, meidät pahastaan. Ja valmista meille jokaiselle pääsy niistä kiusauksista ja vaikuta sitten vielä siinä hetkessä, että taattuminen tekeminen, että me käytetään sitä pääsyä, Herra, että me säästytään, Isää, ja säästämme meidät kaiket semmoiset ylimääräiset sodankäynniltä ja hyökkäyksiltä, ja auta, että me yhtäkkiä me vaan huomataan, me nähdään, että tästä tämä hyökkäys johtuu. Siihen voi johtaa esimerkiksi meidän anteeksiantamattomuus, tai katkeruus, tai viha, tai paljon muitakin asioita voi. Isä, mä pyydän, Isä, auta meitä tekemään parannusta niistä asioista, mitä meidän sydämessä on, mitä meillä on syntiä, miten meillä ei ole puhdasta sydäntä. Isä, puhdista meidän sydämet kaikkien meidän. Anna anteeksi, Isä, meidän kaikki synnit, mitä me ollaan tehty. Anna anteeksi myöskin, Isä, tämä epäusko, Isä, sua kohtaan. Vaikka sä jatkuvasti, Isä, vakuutat meitä ja toimit ja teet taas ihmeen toisensa jälkeen. Isä, mä pyydän, että uudista tällä hetkellä koko meidän ajatusrakennamme, meidän mielen alue. Siellä sanotaan Jumala Raamatus, että meidän pitäisi uudistua meidän mielen uudistuksen kautta, että Pyhän Hengen pitäisi uudistaa meidän mieltä. Tee se nyt, Isä, kosketa meidän Herran ajatuksia. Isä, avaa Herra sieltä niistä vanhoista sykleistä ja kehistä, Isä. Avaa Herra tie ulos Jeesuksen nimessä nyt. Jeesuksen nimessä. Isä, avautukoon Herra se tie ulos nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Raivaa se tie nyt, Jeesus. Kiitos, ettei meidän tarvi olla, Isä, meidän omien ajatusten vankeja. Kiitos, että sä murskaat ne kehät, Herra. Ne negatiiviset kehät, toivottomuuden kehät, epätoivon, epäuskon kehät, pelon ajatusmallit ja kehät. Kiitos, Isä. Vihan ajattelumallit ja kehät, koston kehät. Kiitos, että sekin murtuu, Isä. Kiitos, Isä. Murra sekin. Murra se koston kehä, Isä. Herra, murra se, kun se pahenee koko ajan, Isä. Yksi ihminen kostaa toiselle, seuraava kerran se ihminen kostaa vielä pahemmin toiselle, sitten se kostaa vielä pahemmin sitten. Että se niinku pahenee, ne Herran, ne demonit saa paremman otteen koko ajan, Isää. Sitten tulee se valtava pimeys ja kuolema, Isää. Kora beshendor. Jeesuksen nimessä murtukoon kaikki koston kehät Jeesuksen nimessä mun elämästä ja kaikkien niitä, jotka katsoo tämän videon, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Me voidaan myös kostaa Jumalalle, niin mäkin tein omassa elämässäni, kun mä olin tuhlaajan tyttö, niin mä kostin Jumalalle. Jeesus, me sanoudutaan irti tästäkin, että me kostetaan Jumala sulle. Anna anteeksi, Isä, tämäkin synti, Isä. Anna anteeksi meidän viha ja anna anteeksi, Isä, meidän katkeruus. Anna anteeksi, Isä, että me vertaillaan itseämme muihin ihmisiin. Anna anteeksi, Isä, että me annetaan toisille ihmisille toista mahdollisuutta. Vaan me pidetään heidän syntejä, Herra, siinä me itsemme ja heidän välissä aina. Ja käytetään niitä aseena. Anna anteeksi, Isä, tämäkin synti, Isä. Herra, vapauta meidät tästä kokonaan. Anna anteeksi, Isä, miten me puhutaan pahaa itsestämme. Herra, me oikeastaan vähän niin kuin me ruoskitaan itseämme. Me ruoskitaan itseämme, Isä. Anna anteeksi, Isä. Anna anteeksi, Isä, paranna ne haavat. Itsesyytösten ja tuomion haavat, Isä, me tuomitaan itsemme. Kuolemaa, vaikka Herra meistä on maksettu hinta ja joku jo kuoli meidän puolesta, Jeesus kuoli jo. Isä, me otetaan Jeesuksen kuolema vastaan. Herra maksuksi ja hinnaksi kaikista meidän synneistä, kaikista meidän virheistä, erehdyksistä, Isä. Isä, yksikään ihminen ei ole puhdas sun edessäsi.
Herra, meillä on kaikilla, Herra, saastainen sydän ja saastaiset huulet. Ja jopa ne meidän hyvät teot on niin kuin saastainen vaate Jumala sun edessä. Pyhä Henki, vaikuta meissä kaikissa. Isä, tahtominen, tekeminen, että Isä, sun tahto tapahtuisi, että me mentäisiin Pyhä Hengen virrassa joka päivä siinä flowssa. Ja Jumala, me tehtäis, mitä ikinä sä tuot, milloinkin meidän mielet meidän kuuluisi tehdä, niin me tehtäis ne asiat, Isä. Ja mitä sä oot meille jotain tehtäviä antanut, jos olet, niin auta meidät niitäkin tekemään ja viemään loppuun. Ja tekemään se, mihin sä oot meidät tarkoittanut, Isää. Jos me ollaan väärällä tiellä, niin Herra, ohjaa meidät oikealta ja nimestä ähden, Isää. Isä, auta Herra, jos meidän kuuluu joku pysäyttää, joka hoippuu surmapaikkaa kohden tai on väärällä tiellä, niin Isä, lähetä meidät oikea aikaa oikeitten tämmöisten ihmisten luo pysäyttämään heidät. Tai lähetä, jos et lähetä meitä, niin lähetä joku pysäyttämään, Isä, tämmöiset ihmiset, jotka ei näe, mihin he on menossa, Isä. Jos me, jotka nähdään, niin nähdään, Isä. Mutta avaa niiden ihmisten omatkin silmät näkemisen. Mä pyydän, avaa kaikkien semmoisten ihmisten silmät, jotka ei näe, mihin he on menossa. Jos he on menossa tuhokohde, niin avaa heidän silmät, Isä, ajoissa. Ja avaa heidän korvat, me kuulemaan, Jumala, sun ääni. Että he erottaa sun paimenen äänen kaikkien väärien äänien joukosta ja vihollisen äänen joukosta, Jeesus. Kiitos, Isä, että sä tarjoat aina meille armoa, sovitusta ja anteeksiantoa, Isää. Edelleen, nytkin, tänäänkin tarjoat. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Mono frequenta sannor. Jumala, auta, ettei meidän usko olisi niin kuin jotain tyhjiä sanoja tai tyhjiä tekoja, vaan siinä olisi sekä että liha ja luut. Että olisi luut, mutta olisi myös lihaa luitten ympäri lisää. Että se koko ruumis, hengittävä ruumis. Niin kuin sä oot sanonut, Jumala, että me voidaan antaa koko meidän ruumiimme niin kuin sulle pyhäksi ja otolliseksi uhriksi. Että se on Jumala sun mielenmukainen Jumalan palvelus. Varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Tai pitää itsensä puhtaana. Ja huolehtii leskistä ja orvoista. Mä en muista, miten se raamatukohta menee. Herra, puhdista meidän ruumis, puhdista meidän sydän, puhdista meidän sielu, puhdista meidän ajatukset, puhdista meidän mieli, puhdista meidän seksuaalisuus, puhdista meidän kaikki mitä meissä on, kaikki eri osa-alueet, muisti, muistot, ajatukset, puhdista meidän kädet ja jalat, Isä, että me ei enää, Herra, tuhottaisi, revittäisi rikki, vaan me alettais rakentaa. Isä, meidän kädet on tarkoitettu rakentamiseen. Isä, meidän jalat on tarkoitettu kulkemaan ylimääräinen maili sen jonkun kanssa, joka pyytää. Tressendo, meidän selkä on tarkoitettu kantamaan toisten ihmisten taakkoja, Isä. Apushe. Haluan meitä kantamaan toisten ihmisten taakkoja, Isä. Hoolalle shando. Raamatus sanotaan, kantakaa toistenne taakkoja. Kantakaa toistenne taakkoja, niin te täytätte Kristuksen lain. Kiitos, Isä. Jeesus, siinä missä me ollaan epäonnistuttu tässäkin, niin Jeesus, mene sää ja ota niiltä ihmisiltä ne taakat pois ja kanna sää ne. Ja kanna sää, Jeesus, meidänkin taakat. Sä teet sen meillekin, Jeesus. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Kiitos, Isä. Monokia läho. Tulee niinku hetkiä, jolloin me ei voida ajatella, että miellytetäänkö me jotain ihmistä. Vaan meidän kuuluu sanoa, mitä Jumala haluaa, että me sanotaan. Koska ainoastaan se auttaa sitä ihmistä. Eikä ne sellaiset sanat, jotka olisi miellyttäviä kuulla korville. Kabeshendore, sanor. Tämä on sanota, koska sulla on Jeesus elävä, hetkinen,
elämän sanat. Niin kuin sun opetuslapset sanoo sulle, että Herra, minne me menisimme, että sinulla on ikuisen elämän sanat. Kun Jeesus kysyi, tahdotteko tekin mennä pois, opetuslapset vastasivat, että ei Herra, että minne me menisimme, sinulla on ikuisen elämän sanat. Anna meille Jumala näitä sanoja, näitä sun sanoja ihmisille, ketä me kohdataan, tutuille ja tuntemattomille, mitä me ketä missäkin kohdataan, Isä. Kiitos, Isä, että sillä, mitä me tehdään, Jumala, sun tarkoittamia tekoja täällä maailmassa, silloin ihan kaikista arvoa, Herra. Ja sä maksat palkan taivaassa, Isä, viimeistään taivaassa, Herra, meille. Mutta kiitos, että sä voit antaa meidän nähdä myös sitä satoa siitä, mitä me ollaan kylvetty, Isä, meidän elämän aikana, Herra. Että ne alkaa, sieltä alkaa tulla hedelmää ja kasvuun, Isä. Se on se osoitus siitä, että se on, tekee hedelmää se, mitä me ollaan kylvetty ja tehty. Mutta kasvun antaa Jumala, ei me. Kiitos, Isä, kiitos, Isä, kiitos, Isä. Herra, auta kaikki, jotka on vainottuja tällä hetkellä, Isä. Joita vainotaan henkisesti, hengellisesti, fyysisesti, seksuaalisesti. Mikä se sitten, tai joita orjuutetaan, tai alistetaan, tai manipuloidaan, tai kontrolloidaan. Isä, lähetä sun enkelit apuun nyt, Jeesuksen nimessä nyt. Anna tulla jumalallinen väliintulo niihin tilanteisiin Jeesuksen nimessä. Puolusta, Isä, sun lapsias, puolusta sun omias, Isä. Isä, nouse puolustamaan. Herra, hankki oikeuden kaikille sorretuille. Herra, hankki oikeuden kaikille sorretuille. Kiitos, Isä, kiitos, Isä. Isi, jää puhumaan meille, Pyhä Henki, puhu meille. Puhu meille unissa, anna meidän nähdä unia. Puhu meille valveilla, puhu meille tavalla ja toisilla. Ota, että me, Herra, napataan kiinni, Herra, siitä, niin kuin, että catch the message. Eli että me otetaan kiinni niistä viesteistä, mitä sä meille lähetät, Isä. Sun sydämeltä, Isä, rakkaudella. Kiitos, Isä, että kaikki se, mitä sä oot sanonut, tulee tapahtumaan, mitä sä oot suunnitellut. Ja sun aivotukset tulee tapahtumaan ja käymään toteen. Sitä ei voi kukaan eikä mikään estää. Kiitos, Isä, että vaikka me oltais mokattu pahimman kerran maailmassa ja vaikka mitä tehty ja langettu ja sorruttu ja luovutettu ja vaikka mitä, niin kiitos, Isä, että sä nostat meidät jälleen ja sä Herra, viet sinne meidät sinne meidän päämäärään. Ja kiitos, että jopa matkanteko voi tuntua niin kuin... Ei se aina tunnu hyvältä, mutta voi, Herra, olla niin kuin palkitsevaa, Isä. Kiitos, Isä. Pidä meidät, Isä, turvassa. Ja mä vaan julistan jälleen kerran, että jokainen ase, joka varallesi taotaan, on oleva tehoton. Joka kimppuusi hyökkää, se eteesi kaatuu. Jokaisen kielen, joka nousee käymään kanssasi oikeutta, sinä osoitat vääräksi. Tämä on Herran palvelijan perintöosa. Minulta saatu, sanoo Herra. Ja Jeesuksen nimessä rauhoitkoon tyhjiin myöskin mun ja meidän kaikkien yltä ihmisten sanakiroukset, ihmisten kiroukset ja pahojen puheiden vaikutukset Jeesuksen nimessä. Kaikki loitsut ja noituudet ja kaikki pahat jutut ja aikeet ja sanat ja muut. Kaikki nuolet, kiitos, että saat meidän kilpiä suoju sisään ja ne kilpistyy ne nuolet siihen kilpeen eikä ne edes tuu perille asti. Ja ota kaikki semmoinen myrkky, mikä on tullut meidän sydämeen. Ota se pois, puhdista meidän sydämet. Ja nuolet tai tikarit, mitkä on osunut joskus meidän sydämeen, niin ota ne pois, jos ne vielä siellä on. Ja puhdista ne haavat, mitä niistä on tullut. Ota se mätä pois ja puhdista ne, Jeesus, ja paranna ne. Niin Herra ehjäksi, että tuntuu niin kuin niitä ei olisi ikinä sinne tullutkaan. Kiitos, että sä annat meille jumalallisen niin kuin divine protection, eli jumalallisen suojan, Isä, meidän ympäri ja meidän ylle ja meidän sydämen ylle myöskin, Isä. Kiitos, että sä edelleen parannat myöskin särjettyjä sydämiä, Isä. Se ei ole sun yhtään vaikeampaa kuin joku sairauden parantaminen. Herra, sulle ei mikään ole mahdotonta, mikään ei ole vaikeaa, kaikki on sun hirveän helppoa.
Isä, me päästetään taas irti, me niin kuin päästetään symbolisesti Jeesuksen nimessä irti kaikista niistä asioista ja ihmisistä, mistä me on pidetty kiinni. Ja me luovutetaan ne Jumala sulle. Ja kiitos, että sä viet sun työn päätökseen ja sä teet sen sun tavalla, koska sä tiedät, mikä tapa kaikilla on paras. Sä et tee sitä meidän tavalla, niin se on hyvää. Isä, me päästetään meidän ote irti ja että me saadaan levätä Jumala sussa ja sä teet sen työn. Eikä me siihen itse edes pystyttäisi. Tapahtuko Jumala sun tahto kaikissa meidän asioissa? Oikeaan aikaan, Jeesuksen nimessä. Jumala, se tarkoittaa sitä, että se on sun aikataulun mukaan, ei meidän. Mutta anna meille toivo ja usko taas. Ja lähetä meille rohkaisuja, apuja ja toivoja. Ja kaikki, mitä me tarvitaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Okei. Muistakaa koetella kaikki. Mä varmaan myöhemmin ehkä keräilen niitä raamatun kohtia tähän videon alle sitten vielä. Sitten kannattaa ehkä myöhemmin käydä katsomassa, jos on kiinnostunut, missä kohtaa raamatus näitä oli, niin kun mä kerkeen niitä tettiä laittaa, niin olkaa siunatut ja älkää pelätkö. Me ei meidän tarvitse pelätä mitään. Jumala on turvallinen Jumala. Hän haluaa auttaa meitä. Hän tulee meitä vastaan. Yli puolitien. Aamen. Kiitos. Kiitos Jeesus. Olkaa siunattu.